Moi! Ben TV täällä taas ja tällä kertaa näette välähdyksiä mun arkisesta rutiinistani täällä eduskunnassa. Ootteko muuten pelannut Afrikan tähteä tai monopolipeliä? Sitten te tiedätte mitä on leikkiraha. Ja kuulkaa, sitä oli jaossa tässä talossa keskiviikkona, kun oppositiopuolueet esittelivät niin sanottuja varjobudjetteja. Esimerkiksi vihreät sanoivat, että jos harmaaseen talouteen pannaan 8 milliä, niin saadaan 130 milliä. Ja demarit sanoivat, että jos harmaaseen talouteen pannaan 20 milliä, saadaan 300 milliä. Tämmöisellä leikkirahalla he siis tasapainottivat pieneltä osaltaan näitä lisäbudjettejaan ja varjobudjettejaan, joissa pyrkivät tietysti kaikki mahdolliset tarpeelliset säästöt kumoamaan. Jos se olisi näin helppoa, niin mehän tehtäisiin näin. Itse asiassa keskustelussa esitin Petteri Orpolle, että eikö tehdä kaupat. Sovitaan, että laitetaan nämä lisäpanostukset harmaan talouden torjuntaan ja oppositio, demarit ja vihreät hankkii vakuudet sille, että varmasti saadaan ne tuotot, mitkä he ovat luvanneet. Joku pankkitakaus tai muut vakuudet. Edustaja Urpilainen voi varmaan siinä auttaa, kun hän hankkii Euroopasta saakka vakuudet. Se olisi hyvä win-win tilanne. Me pantaisiin lisää rahaa ja valtavasti tulisi tuottoja. Ja jos ei tulisi niitä tuottoja, niin ne saisi kaivaa omaa kuvetta, kun ne olisi joutunut antaa jonkun vastatakauksen pankille. Ja niiden poliittinen bluffi tietysti paljastuisi koko Suomen kansalle. Toisena asiana ajattelin käsitellä kommunismia. Mähän olen leppymätön kommunismin vihollinen, vaikka aate aika lailla kukistettiin jo kauan sitten. Nimittäin tällä hetkellä suomalaisissa elokuvateattereissa pyörii Kirsi-Marie Liimataisen elokuva Toveri, missä olet nyt, jossa tämä 80-luvulla Itä-Saksaan opiskelemaan mennyt nainen etsii silloisia opiskelutovereita. Ei se mitään, pyöriköön, mutta näissä arvosteluissa, mä en ole siis leffaa nähnyt, niin sanotaan, että hän on ihanteiden jäljillä, tai tässä toisessa lehdessä Kansanuutisissa sitaatti, pyrkimyksessä vapauteen ja tasa-arvoon ei ollut mitään väärää, sitaatti kiinni. Siis minkälainen idiootti on tämä nainen ollut silloin 80-luvulla, jos hän lähti Itä-Saksaan opiskelemaan kommunismia, kun hän halusi edistää vapautta. Siis Itä-Saksa, jos mikä, oli aivan hirmuinen kansojen vankila. Eikö tämä nainen tiennyt, että siellä on Berliinissä esimerkiksi muuri, jonne ammutaan kuoliaaksi sellaisia itä-saksalaisia, jotka pyrkii pois omasta maastaan? Eikö hän tiennyt, että se on yksipuolue diktatuuri? Eikö hän tiennyt, että siellä on sensuuri? Eikö hän tiennyt, että siellä vainotaan toisiajattelija? Eikö hän tiennyt, että siellä on Stasin urkintajärjestelmä ja niin edelleen? Miten tämä tyyppi kehtaa nyt sanoa, että minä pidän ihanteistani kiinni ja muuta? Ja miten suomalainen media voi olla niin kritiikitön, että ne tekee tämmöisiä juttuja tästä leffasta, että tämä nainen on säilyttänyt ihanteensa ja niin edelleen. Mä en ymmärrä tätä Suomen median paapovaa suhtautumista näihin vanhoihin taistolaisiin ja kommunisteihin. Kyllä Suomen mediassa on jo käsitelty motto-ohjelmassa monta kertaa sitä, että ketkä Suomessa 30-luvulla ihaili natseja ja 40-luvulla. Ja nyt oli Ylessä jopa ohjelma siitä, miten 60-luvun ruotsalaiset maolaiset oli tyhmiä. Hei Ylessä! Milloin teille tulee ohjelma siitä, miten suomalaiset 70-luvun taistolaiset tai jopa 80-luvun oli tyhmiä? Tehkää siitä joskus ohjelmaa. Olisi hyvä nuorempien polvienkin tietää, mistä oli kyse. Ja ihan lopuksi, tiedättekö oikeasti, kun 70-luvun puolivälissä Itä-Saksasta karkotettiin runoilija Biermann, niin suomalainen kulttuuriälymystö, Sinikka Sokka ja Aulikki Oksanen, mut oli solidaarisia. Ai sille kulttuurityöntekijälle, sille runoilijalle. No ei tietystikään, vaan oli solidaarisia sille Itä-Saksan kommunistidiktatuurin hallitukselle ja antoi julkilausuma, jossa ne tuomitsi tämmöisen runoilijan, kun se uskalsi arvostella kommunistista yhteiskuntaa. Että se siitä systeemistä. Moi. Kuka tämän soittaa? Zyskowicz. Ai että mitä mieltä kokoomus on sotesta? Kuule, mun avustaja Suvi hoitaa just tätä asiaa. Jos mä pyydän, että hän soittaa sinulle, tehänkö niin? Joo, mä välitän soittopyynnön. Joo, kiitos. Hei hei. Hei.